Sitten tehdään öljynvaihtohuolto. Vaihdetaan suodattimet tähän sevyyn. Enää en viitti rekkarikilpeäkään peittää, kun sen yhden kerran meni tekemään ja siitä tuli 10 päiväsakkoa, kun se unohtui ottaa pois. Tulee vähän turhan tyyriksi tämmönen harrastelu. Eli täältä romujen keskeltä. Aha. Itse asiassa se taitaakin olla. Toi on varmaan nitronni, mä luulen, että tämä on. Onpas se pölyttynyt duramaksi. Täytyy vielä katsoa toi tuotennumero. Tulee varmasti oikein. Sitten mä tarviin täältä. Sieltä tulee jotain alas. Siitä yksi possilainen öljysuodatin ja rupeaa olemaan sen verran tätä tavaraa, ettei näitä saa aina pois täältä. Aina voi yhdellä kädellä. Joo, siitä mä otan vielä tommosen suodattimen. Niin sen takia mulla tätä huolto-osaa on, että toi noin tarvii kämppäriä tehdä kans perushuolto. Siinä on kämppäri, ilmasuodattimet ja muutama öljysuodatin. Tilaan aina niitä vähän useampia samalla kertaa kun tilailen. Siinä on kämppäri uusi öljyproppu. Niin, tuossa mulla on Expressi etupyörälaakerit ja Stefat, koska se Stefa ainakin siellä vuotaa, niin otin laakeri saman tien. Tuolla on jotain jarruosia. Mut mitäs muut mulla oli? Ai niin joo, tossa. Toi täytyy vaihtaa ainakin. Tossa jossain kohtaa, kun tulee huonot kelit. Mut siinä nyt olisi mitä vaihdetaan nyt, eli Delvakin öljyt. Pois. Ilmasuodatin, naftasuodatin, sitten toi öljysuodatin. Tuo mä katoin, että se oli oikea tuotennumero, olin sen kirjannut tonne huoltokirjaan ja eikä tässä muuta kuin tommoset työkalun, niin niillä pääsee jo aika pitkälle ja vati ja rätti. Sen ei tarvii olla valmiiksi paskanen, mutta nyt se on. Sillä ei tää helppo, kun ei tarvitse tunkata autoa. Alkoi öljyn valuu pihalle, niin oho, tää tarvii vähän isomman avaimen. No niin. Itse asiassa kuuluu viimeinen lorina just tuolla alhaalla. Mahtaako tuota tarvii edes ottaa irti, ei muista. Ilmansuodatin tästä helvettiin. Sitten. Siellä on. Ei sitä olisi tarvinnut ottaa tuolla letkua irti, sen saa täältä nypättyä. Eikö saakin? Saa. Jestas. Nyt on muuten paskanen. Sinne on vähän kerääntynyt tavaraa. Imastas noin helvettiin tuolla. Oi, nyt siellä on suuri osa pois, mutta pyyhkästään vielä vähän noita oloja tuolta. Mutta tässä vaiheessa voisi ottaa kyllä toi naftasuodattimen pois. Tähän mä tarviin kyllä näitä. Siinä oli itse asiassa semmonen juttu, että mä en oo
olen laittanut toi letkulämpäri ja nämä putket, mitkä on vieläkin vaiheessa, niin kuin nippusiteistä näkee, niin toi noin. Mä en ole vaihtanut tuota suodatin sen jälkeen kertaa, kun mä olen toi laittanut ja se avain menisi just tonne, missä se letkulämpäri on, eli mä en ole sitä funtsinut loppuun asti, mutta mä löysäsin sen nytten niin, että mä löysäsin sen täältä näin sisäokasuojan kautta. Ja nyt mä saan sitten se pois sieltä. Kas noin. Sippasin vähän delvakkiä siihenkin ja ei muuta kuin ujuttamaan paikalleen. Noin, siellä on uusi suodatin nyt paikallaan käsikireydessä. Sitten vaan tää ilmasuodatin. Täytyy vaan putsata tota vielä. Ne suodattimet on vaihdettu. Sitten käydään nyppäsemässä toi öljysuodatin tuolta. Eikö täällä puolella ollut? Juu, oli. Eli sieltä. Sieltä valuu vielä viimeiset pois. Joskus YouTubesta muuten katselin semmoisen video, että sanottiin, että pitäisi, tai testattiin, että mikä merkitys on, että täytätkö suodattimen öljyllä ennen kuin heität sen paikalleen, mutta tässä asennustavassa se ei oikein mahdollista. Ja sitten droppupaikalla. Yhdeksän ja puoli litraa tavaraa sisään, niin tää homma on valmi. Ei olekaan, mutta täytyy vielä ilmata toi naftapuoli. Noin, nyt on 9,5 litraa tavaraa sisällä. Joo, eli tämä ilmaus tapahtuu niinkin simppelisti kuin tosta auki. Sitten ruvetaan painelemaan. Siellä on 4 siitä. Tarvii saada menemään tonne tavaraa. Tästä menee hetki. Sinällään tämä olisi voinut täyttää, jos olisi ollut kannuskisseli. Kyllähän sen aika nopeasti siitä tuli. Se olisi siinä. Katsotaan vielä, että varmasti oikea määrä öljyä. Juu, just. Eikä melkein. Sitten me lyömme tämän vekottimen käymään. Toivotaan, että öljynpaine nousee. Täältä se käynnistyy. Öljynpainekin tuli. No kaiken kaikkiaan siihen meni kuitenkin melkein tunti. Se tuli nyt huollettua. Tehdään seuraavaksi jotain muuta.